Lauantai on käyty kilpailut. Fiilikset on ihan neutraalit, ei hyvät, mutta ei mitkään ihan huonotkaan. Eli periaatteessa pääsin mielestäni ihan kohtalaiseen kuntoon. Ainut mikä nyt sitten oli, poserauksia hiottiin kyllä, esiintymistä käytiin läpi. Mutta sitten se koko kilpailutilanne oli niin paljon erilainen, mitä se oli Jyväskylässä. Kuulostaa selittelyltä, mutta siis siinä oli semmoinen esimerkiksi lineupissa seisominen. Ja sitten muutenkin sitä showmeininkin olisi kaivattu vaan enemmän sinne. Et semmoinen, siihen pitää vaan panostaa sitten, jos ensi kerran ton Men's Music-lajin vielä valitsee. Että kyllä siinä on, sanoisin, että lihasmassaakin voi olla enemmän siihen vielä, mitä mulla nyt on, kun sitä puhutaan, että kannattaako lihaksikkaan kaveri sinne, tai vähän sanotaan, että voiko siihen olla liian lihaksikas. Niin en tiedä, kyllä ainakin meikäläisellä luultavasti muutamia kiloja lihasta sinne mahtuu. Ja kyllä tässä tämmöiset pienimuotoiset lihat alkoi, että olisi mahdollista tarkoitus aloittaakin. Mut nyt pitää eka saada ukko täysin terveeksi, alaselkä ja sitten toi kyynärvarsi, niin mikä nyt on tommosesta kovasta rasituksesta ollut tosiaan tuota treeniä aika paljon nyt. Niin. No on nyt ottanut vähän itteensä. Okei, se ei ole niin paha se ongelma. Alaselkä nyt on ihan puhtaasti tullut tossa parin viikon aika rasituksesta. Että se varmaan noin vapaat kyykyt jää kokonaan pois, ettei se nyt sitten aina monesti ottaa itteensä ja sit se on kipeä jonkun aikaa, niin ei siinä mitään järkeä. Tuohan noista häkkyykkyjä ja muita, niin pystyy jalkoja ottaa mullakin tavalla, totta kai. Ei siinä mitään, että nyt on summa summarum, niin ukko kuntoon, uni kuntoon, rasitus vähenee, niin eiköhän se siitä lähde sitten. Että jos tässä niinku, nyt on sunnuntai, eilen tuli tankattu, tuossa kaveriporukalla istuttiin. Meillä vähän juteltiin niitä näitä treeneistä ja hyvästä ruuasta esimerkiksi. Näin. Niin varmaan tänään tosiaan kun glykogeenikoneessa käydään vetää semmonen ihan hyvä yläkroppatreeni. Ei mitään hermostorasitus, mutta semmoista mukavaa pumppailua. Sitten varmaan viikkotauko, että ensi viikolla on taas noit työt painaa päälle ja näin, mikä on tietysti tosi hyvä asia. Hyvä asia ja niin sen jälkeen sitten lähdetään pikkuhiljaa sitä offia, että haetaan uusia liikeratoja. Lähdetään sitä kautta etenkin tuohon selkäpuolelle sitä pihviä yrittää saamaan. Mutta eipä tässä lyhyesti, haluan kiittää kaikkia tukijoita, Sports Nutrition ja tuonut lisäravinteita pöytään ja sitä kautta tulee sitä tuesta hyvin paljon kaikille läheisille. Varmaan ihan henkilökohtaisestikin olen sanonut ja tuun sanomaan. Ja teistä on ollut korvaamaton apua. Mutta ei mitään. Jatka lihashuoltoa tällä leikkikentällä ja tää kaveri varmaan kohta alkaa tässä kyllästyä, se pyörii. Mut ei hätää, tuolla on koirapuisto, niin me mennään hetkeksi käymään sitten siellä, niin saa nähdä mitä siellä tapahtuu.